Tervetuloa jälleen rakkaat Kepun ystävät sekä muut katsojat tohtori Rantalainen Kyyryssä sarjan jännittäviin hetki. Tänään meillä on maisteisena Innis ja Gun. Hieman ruotsalaisesta kuulostavalta nimeltä huolimatta. Kyseessä siis on ollut mikä on Skotlannista. Tämä kyseinen malli on tämmöinen rum finish. Tämä on englantilaistyyppinen vahva ale. Muistiinpanoissani luki 6,8 tai 6,9% riippuen lähteistä. Tässä sanotaan 6,8. Tämä on levännyt ydinpuisessa tynnyrissä itse oluen panemisen jälkeen 57 päivää. Alun perin rajoitettuna erän olutovu oli niin hyvää ja menestynyttä, että tästä tehtiin sitten jatkuva tuote tälle skotlantilaiselle Innis ja Gun panimolle. Tässä pullossa lukee, että tämä on myös pienissä määrissä kypsytetty ja käsin. Täältä löytyy myös Kisty A. Russellin allekirjoitus. Takaa varoitus alkoholin riippuvuutta aiheuttavuudesta ja mausta voidaan kertoa, että tässä lukee, että täyteläinen skotlantilainen kepu, joka räiskyy hedelmällisyyttä ja mausteisuutta. Internetissä luki, että tämä on myös yllättävän kevyt. Tässä olisi pehmeitä hedelmiä ja sitten rikas mallas ja aromaattiset mausteet, jotka ovat tulleet rommista. Niin, vähän tämmönen, no siellä pikkasen sellainen hedelmää, mutta ihan mukava, aika raikas, yllättävä. Mä ajattelin, että tää rommi olisi tehnyt tässä vähän enemmän tepposia. Mutta ei paha. Luin, että jälkimaku on lämmin ja täyteläinen. Jälkimausta ehkä toi rommi sitten jää mieleen. Kyllä näissä olet selkeä vivahde on. Vähän ehkä makea maku. Kerrotaan, tässä ei tietenkään ole mitään. Onko tässä jotain tietää? Ei tässä sen kummempaa. Koitin katsoa, onko tässä sokerisuudesta jotain, mutta ei ole sitä. (2,2 yksikköä toistaiseksi tuntematonta asiaa löytyy pullossa. Hiljattain nostamastani kepuista tämä on eräs kalleimmista, noin 60 randia eli 4 €. Voisi kuvitella, että 5. pullon jälkeen tämä hedelmällisyys rupeaa etomaan, mutta ehkä näin yksittäin maistettuna menee ihan. Humalana tässä on Super Styria, ei siis Syyria, sekä monenlaisia myös sukuaisia maltaita, mitkä ehkä sitten selittää tuon
kokohan tällä on joku 3 litraa näin on. Tuolla se lukee. Joo. Muistaakseni reilu 80 arvosanaksi B-rapukatessa. Kyllä tää vähän liian makeeta omaa makuun on. Väristä kerrotaan valmistajan sivulla, että se on rubiinipunainen, tuoksuhedelmäinen ja mausteinen. Nyt on jotain heinää nenässä sen verran, että en pysty tuohon tuoksuosiaan ehkä ottamaan kantaa. Hehkuviini oli myös mainittu tai siihen viittaava sana ainakin. Itse sanoisin, että enemmän ruskeahtava kuin rubiininpunainen. Mutta mitäs siitä, jos maistuu? Ilmeisesti ne tynnyrit, missä tätä on pidetty, niin ovat hienoimpia rommitynnyreitä, mitä on. Ja tuo lämmittävä jälkimaku on myös herkuinen. Värähtelevät maut ja aivan täydellinen tasapaino niillä myös. Toffee tuli nyt aivan uutena täältä takaa. Ryhdikkyydessä esiin ja ilmeisesti riistan kanssa. Muun muassa ankka. Ja kypsyneet juustot kohteena. Joo. No en tiedä sitten kylvystä, en mainittu tässä. Vielä ehkä siemaus. En sitä suklaasta ja toffeestakaan tiedä, mutta hedelmällisyyttä kyllä on, että nimettävä raikastammaliksi, jos rommi koppaa ja hedelmät, niin ehkä kannattaa kokeilla. Aika vahvahan tää 6,8, että ei maistu yhtään siltä. Ehkä jos nopeasti pitäisi päästä humalaan, niin voisi harkita, että pari tommosta ottaa alle kanssa. Joo, muuten ehkä sit sanoisin varmaan jotain luokkaa. Ehkä kuitenkin 3/5. Pikkasen liian makea omaan makuun, mutta siiderijuojille voisi myös toimia hyvin.